Moi moi! Onpa mukava olla täällä pitkästä aikaa ja hyvää uutta vuotta 2026. Mä oon ollut tosiaan nyt sitten ihan joululomalla, eli kun lapsetkin on lomalla ja mieskin oli lomalla, niin ne hiljaiset hetket täällä kotona on hyvin harvassa. Ja mulla on nukuttanut, niin mä oon nukkunut. Eli en ole kuvannut myöskään yöllä tai aikaisin aamulla. En ole siis edes yrittänyt. Vaikka on kyllä haluttanut jo kuvailemaan, mutta nyt sitten tosiaan täällä taas. Jei. Ennen joulua joku pyysi minulta Q&A-videota ja kyselin siihen kysymyksiä teiltä silloin myös ennen joulua. Ja nyt olisi aika niin vastata. Ja kiitos kaikista kysymyksistä. Niitä tuli ihanan paljon. En edes muistanut, että niitä oli niin paljon, kun niitä kirjoittelin sitten tänne ylös itselläni. Niin, lähdetään perkkaamaan niitä. Mutta ensin tietenkin tämä tärkeä asia, että on pakkasta pielly. Meillä on nyt mittarissa 27 ja me ollaan mäen päällä, niin täällä on yleensä aika niin lauhempaa. Että sisko asuu, onko se 5 kilsan päässä, niin oli aikoja, jolloin meillä oli 23 ja niillä oli 30 mittarissa. Niin nyt on pakkasta. Mutta sitten lähdetään listaa käymään läpi ja kirjoittelin nämä nyt vaan sieltä järjestyksessä. Ei ole mitään siis erityistä järjestystä. Ja eka kysymys täällä, että mikä on mun lempilintu? Ja mulla on pitkään ollut harakka mun lempilintuna. Mä oon haaveillut harakkatatuoinnistakin, mutta toiseksi harakan rinnalle on nyt vahvasti tullut hömötiainen. Hömötiaisethan on aika uhanalaisia. En tiedä mikä heidän uhanalaisuusaste on tällä hetkellä, mutta mun vanhempien lintulaudalla niitä käy. Ja ne on ainoita lintuja, jotka tulee kädeltä hakemaan siemeniä, jos jaksaa tarpeeksi pitkään siellä seisoa. Mä asun Kuusamossa ja täällähän on sitten tuolla muun muassa pienellä karhunkierroksella semmoisia kohtia, missä kuukkelit tulee kädelle syömään ja vanhempienikin lintulaudalla käy kuukkeleita, mutta ne ei ole siellä niin kesyjä. Eli vain hömötiaiset tulee kädelle. Ja mä jo pienenä niitä ruokin, niitä hömötiaisia, niin hömötiainen, mutta sitten mitä isompi lintu, niin sitä niin jotenkin vaikuttavampi on mulla aina fiilis. Eli tykkään myös kotkista ja haukoista. Ja siksi en tykkää niin ajaa autolla, koska haluan mieluummin istua siinä vänkärin paikalla, koska jos jossain näkyy joku lintu, niin mä voin sit pangailla rauhassa. Okei. Seuraava kysymys on, että mitä olen opiskellut ja tehnyt työkseni? Ja minähän olen valmistunut aikoinani merkonomiksi, eli olen asiakaspalvelun ja markkinoinnin merkonomi. Sitten olen käynyt muutaman kuukauden saha- ja jatkojalostuskurssia. Siitä en valmistunut koskaan. Kauhean kun tuli nyt ajatuskatka, mitä mä oon opiskellut. No viimeisimpänä on yrittäjän ammattitutkinto. Ja onko muuta? Nyt mä rikoin kyllä. Sihteerin ammattitutkinto oli myös tuossa välissä. Eli ensin oli merkonomi, sitten oli se sahakurssi, sitten oli sihteerin ammattitutkinto, mitä ei ole enää sillä nimikkeellä olemassakaan. Ja sitten yrittäjän ammattitutkinto. Ja sitten olen itsenäisesti opiskellut, ei mitään tämmöisiä niin opintopiste tämmöisiä kouluja, vaan niin
ylimääräisenä, niin olen opiskellut sijoitusta. Erilaisia sijoitusmuotoja. Nyt mulla häiritsee, kun tonne jäi noin kynän osat. No niin, no mä en tarvii nyt kynää, niin annetaanpa se olla. Ja mitä olen tehnyt työkseni, niin mä oon ollut, no osa voi olla siis työharjoittelupaikkoja, että työkkärin kautta työharjoittelussa siis, kun ei ole saanut palkkatöitä, mutta on ollut apteekissa, no siis, mikä se on? Teknikko, lääketeknikko. Siis ei ollut koulutusta siihen, mutta tein vähän sen tyylisiä töitä. Ja melkein lähdin jo opiskelemaan oppisopimuksella lääketeknikoksi, mutta sitten mä en halunnut jäädä sinne paikkakunnalle. Niin sitten se jäi. Olin siis Kajaanissa silloin asumassa. Sitten olen ollut kirjakaupassa, suomalaisessa kirjakaupassa. Ja sitten olen ollut ruokakaupassa. Olen ollut Rukan salessa. Ja olen ollut Kuusamon Prismassa. Sitten olen ollut siivoojana Tropiikilla, hotellisiivoajana. Siivoajana. Unohanko mä nyt jotain? Miten musta tuntuu, että mä unohan jotain? No, sitten toimistosihteerinä aikuiskoulutuskeskuksella. Ja siinäpä ne taitaa olla tällä hetkellä siis yrittäjä ja käyn myös tekemässä mökkisiivouskeikkaa samalla. Joo, eiköhän ne. Olen käynyt myös, oliko se kuukauden ajan vanhusten hoitoyksikössä, mutta ei se hoitotyö ei vain ole minua varten. Mä menisin pyörtyä, kun siellä hoidettiin jotain haavaa. Ei edes näkynyt verta eikä mitään. Se oli semmoinen, voiko se olla, mä en tiedä mikä on makuuhaava, mutta siis joku semmoinen, niin mä ei pysty. Joten minusta ei valitettavasti ole hoitoalalle. Äitini sitä vähän minulle suositteli, kun äiti on lähihoitaja ollut. Ja minä en kyllä tykkää piikeistä yhtään enkä verestä, että multa on otettu hemoglobiini ja mä oon siihen pyörtynyt. Ja äiti sanoi, että se eikö sinä totut siihen. Ja minä totesin, että minä en halua tätä totuttamisvaihetta kokea, että minä en vain ole. Enkä minä ole niin ihmislähin, siis niin kuin semmoinen sosiaalinen ihminen, että se ihmistyö ei nyt ole minua varten. Onneksi maapallolla on paljon myös muita töitä. Okei, seuraava kysymys on, että mikä on paras keikka, jolla olen ollut. Ja nyt täytyy sanoa, että en ole keikka-ihmisiä, eli muuan vuosi sitten. Oliko lapset jo? Taisi olla lapsia kyllä, eli ainakin siis 5, 6, 7 vuotta sitten, 6, 7. Niin, olen ollut viimeksi Vesalan keikalla. Olikohan se ei se ollut Pisteessä Rukalla, kun se oli, missä se oikein oli? Mentiinkö se jotenkin alakerta? En muista. Mutta siis minä en tykkää siitä ihmispaljoudesta. Ja en ole, onko mä ollut jollain ilmaisfestarilla joskus jonkun NRJ:n, joskus teininä Helsingissä. Mutta siis ei ole mun juttu. Mä kuuntelen musiikkia kyllä, mutta kotona yksin. Tai autossa. Onko minulla lempiartisteja tai suosikkikappaleita, niin minä kuuntelen siis laidasta laitaa musiikkia. Niin minä tätä yritin pohtia, niin mulla tuli mieleen, että joo, mä tykkään Lindsey Stirlingistä ja Five Finger Death Punchista, mutta sit mä tykkään jostain popista, Antti Tuiskusta. Mies vihaa Antti Tuiskoa, niin mä kuuntelen Anttia vain tuolla kävelylenkillä. Sitten mä saatan kuunnella klassista musiikkia, varsinkin jos teen jotain konetöitä. Ja sitten ilosta poppia ja surullista räppiä. Siis
räppiä kuuntelin tosi paljon ammattikouluaikaan. Pienempänä kuuntelin heavyä, metallikaa. Metallica on edelleen hyvä. Suosikkikappaleita on muun muassa Metallican. Mitäs näitä nyt on? Mä en muista mitään nimiä, koska Mama Said. Ja mikä se on se? Mä en muista. Siis mä en muista ikinä näyttelijöiden nimiä, en muista kappaleiden nimiä, en muista bändien nimiä. Mutta nämä Metallican. Mikä se on? One. No niin, mennään eteenpäin. Mutta siis tykkään tosi monenlaisesta musiikista. Oli ehkä tähän sopiva vastaus. Sitten kysytään lempikirjaa. Ja joudun nyt vähän palaamaan tuon edelliset. Mä en oikein muista niiden nimiä. Luen tosi paljon. Ja viime vuosina olen lukenut kevyttä romanttista romaaneja siis. Tämmöistä jouluromaaneja muun muassa. Luolakarhun klaani on kyllä yksi semmonen, mistä olen tykännyt. Viimeksi, siis täällä tuli semmoinen kysymys myöhemmin, että onko jotain viimeaikaisia kirjasuosituksia, niin edellinen kirja, minkä lopetin, oli nimeltään Littana, ja se kertoi tämmöisestä kiinalaisesta naisesta, joka on kielletty lapsi, eli kun Kiinassa tuli tämä, että ei saisi synnyttää kuin yhden lapsen, ja mielellään se pitäisi olla poika, niin sitten tässä perheessä tuli yksi tyttö ja he yritti vielä sitten kuitenkin saada salaa lapsen, että se on varmasti sitten poika, mutta ei, sekin oli tyttö, niin oli kyllä mielenkiintoista lukea kiinalaisesta kulttuurista, miten se on hyvin paljon erilainen kuin suomalainen, varsinkin siellä Kiinan maaseudulla ollut silloin, oliko se joskus 80-90-luvulla. Että siis siellähän sylettiin ihmisiä ja lyötiin toisia ja karjuttiin ja ihan hirveitä asioita sanottiin toiselle ja varsinkin sille pienelle lapselle, joka oli kielletty tyttölapsi, niin aika kamala lapsuus ollut. Hän sitten muutti, tai hänen perheensä muutti, oliko hän nyt 5- vai 6-vuotias, niin Suomeen. Ja oli ihan mielenkiintoinen. Ei ollut semmoinen niin tarinallinen, enemmänkin semmoinen faktapohjainen, mutta siis oli siinä se tarinakin, mutta niin kielellisesti ei niin täydellinen, minkä sanan tähän nyt laittaisi kielellisesti niin sujuva välttämättä joka kohdassa, tai ei ollut semmoisia kauniita lauserakenteita välillä, mutta silti jaksoin lukea loppuun ja mielenkiinnolla luin loppuun, että nykyään jos on yhtään semmoinen kirja, että ei lähde, niin en sitten lue loppuun. Ja mä tykkään enemmän lukea kuin kuunnella kirjoja. Niin mä sanon nyt, kirjoitinkohan mä. Joo, no mulla on täällä myöhemmin, täällä sivulla 2. Mennään sinne myöhemmin, niin yksi toinen kirja, jonka mainitsen sitten myöhemmin. Okei. Ketkä ovat minun lemppariartisteja? Ja viime aikoina olen katsellut englanninkielisiä pääsääntöisesti. Ja toki olen nyt vähentänyt puhelimella oloa, mutta varsinkin tämä Josie V. ASMR, niin häneltä semmosia shortseja on kattonut. Hän tekee jotain meikkausvideoita. Ja sitten on tämmönen kuin Latte ASMR. Häneltä on sitten kattonut niitä pitempiä. Hänkin tekee semmosia meikkaus- tai hoitolavideoita. Tai sitten olikohan sillä jotain myös kahvilla. Jotain joskus ollut semmosia tarjoiluvideoita. Ja sitten tämmönen kuin Ting Ting ASMR. Niin Latte ja tuo Ting Ting ASMR, niin niillä on vähän semmonen aksentti heidän puheessaan. En tiedä
se vissiin kiehtoo minuakin, kun itsekin teen enkuksi vähän kuulemma aksentilla. Sitten täällä on hankala kysymys. Mistä haaveilet? Kun minä haaveilen tosi paljon kaikista asioista. Vietän päiväni vaaleanpunaisten pilvien lomassa haaveilemassa. No ehkä ei kuitenkaan. No siis isompana haaveena on hirsitalo järvenrannalla, jossa on sitten, se on vähän niin sillä korkeammalla ja sitten mennään portaat alas, siellä on toi pihasauna ja sitten siinä on varasto, työtila, semmoinen erillinen rakennus ja siinä on semmoinen ihan pieni myymälän tynkä, jossa on sitten, joka on sitten auki vaan tyyliin kerran kuusta tai harvemmin, että ei ole niin aina auki, mutta että jos joku haluaa tulla katsoa koruja, niin siinä on sitten semmonen ja sitten joku kiva auto olisi kiva. Jos rupesin miettimään tässä, että nyt mun auto on kyllä toiminut tänä talvena täydellisesti, että se on käynnistynyt pakkasella, kun siellä on ollut ongelmia, että se ei ole käynnistynyt, kun on ollut kova pakkanen. Mutta tänä vuonna on kyllä ajellut paljon noita pitkiä matkoja, että se varmaan on auttanut siihen akkuun, että sitä on siis pitänyt sitten aina ladata ja sitten se on kyllä käynnistynyt, mutta mulla on minun pappavainaan vanha auto käytössä nyt, niin sitten se on ihana, kun se talvipakkasella aina kun lähtee ajamaan, niin vähän ajan päästä niin pinkasee sille. Just tänään pojalle, kun käytiin hammaslääkärissä aamulla, niin mä että no niin, kohta tää tervehtii tää auto meitä ja sanoi, että viik! Ja sitten me ajettiin vähän matkaa ja sitten se vinkasi. Niin poikasin, että joo, toi oli varmaan siis joku hihnamä. Ihan sama, sen tervehti tää mun auto minua ja sinua. Joten, mut joo, siis se talo siellä järvenrannalla on mun isoin haaveeni. Tykkään myös matkustella, joten haaveilen, että saan jatkaa, tai siis saan nähdä mahdollisimman paljon erilaisia paikkoja. Ja toki se, että pysytään terveinä ja että on hyvä olla. Ja sitten täällä on kysymys, että onko sinulla tatuointeja? Ja kyllä minulla on. Voinko mä näyttää sen? En tiedä. Mulla ja mun siskoilla on kaikilla sama aihe. Elikkä, onnistuuko tää nyt tässä? On siis täällä jalassa. Täällä on minun puutatuointi. Ja tuossa on siis mänty, joka on tuossa Vitostien varrella, jos olet Kuusamossa käynyt, niin parikymmentä kilsaa ennen Kuusamoa, niin tommonen mänty. Ja se on aika lähellä meidän syntymäkotia. Siinä on myös noi koordinaatit. Ehkä siihen puulle muistaakseni. Niin, toi on meillä tosiaan siskojen kanssa samanlainen, mutta kaikilla oli eri artisti, joten siis tatuoija, niin kaikilla on sitten vähän erilainen. Mulla on massiivisin ja toisella siskolla on myös jalassa samassa paikkaa ja kolmannella on sitten selässä. Ja mä haaveilen siitä joko harakasta tai sitten siitä hömötiaisesta myöskin. Ja liittyen ehkä vähän tuohon seuraavaan kysymykseen, niin mulla on tavoite tänä vuonna, että jos verkkokaupan myynti ylittää niinkin pienen summan kuin 2000 € kuussa, niin otettaisiin miehen kanssa luonivatotska. Ei siis se koko nimi, vaan siinä mun logon lopussa on semmoinen sarvi. Minäpä näytän. No niin, eli kun tässä mun logossa on tuossa lopussa toi sarvi, niin jos ton sarven näkyisikö se tosta paremmin, niin tuo osa, niin sen voisi tatuoida sitten johonkin. Ja tosiaan kovin huippua ei ole tuo verkkokaupan
myynti ollut, mutta onneksi on sitten jälleen myyjiä, niin saa sieltä sitten tuloja. Niin seuraava kysymys olikin, että kiinnostaisi kuulla sun yrityksestä ja päätöksestä lähteä yrittäjäksi. Koitko, että oli oikea ratkaisu? Niin kyllä. Toki mun yrittäjäksi lähdöllä oli muitakin syitä periaatteessa kuin tämä yrittäjyys. Eli tai oliko se vähän hassusti sanottu, mutta siis osa syy siihen, että halusin siirtyä yrittäjäksi ja olemaan täysin kotona, oli lasten takia, tai no lähinnä sen toisen lapsen takia. Kun on ollut vähän haasteita, niin olen sitten saanut olla täällä kotona tukena, jos on vaikka tullut kesken koulusta kotiin tai muuta, niin on sitten ollut täällä turvallinen aikuinen ottamassa vastaan. Että se oli yksi iso syy, miksi siirryin yrittäjäksi. Toinen syy oli, että edellinen työpaikka, mä en tunnistanut sitä silloin, mutta näin myöhemmin olen huomannut, että oli siinä jossain vaiheessa työmäärä tai jotenkin se työn laatu tai joku työtehtävät, niitä oli aika paljon, niin tuli siis varmaan jotain esiuupumuksen oireita tai semmoisia, että ei niinku jaksanut ja sunnuntaina ei saanut unta, kun oli huomenna niinku maanantaina töihin mennyt ja tämmöistä, että en tosiaan sitä siinä vaiheessa niinku huomannut. Enkä osannut siis sanoa töissä asialle mitään, mutta sitten jälkeenpäin olen todennut, että varmaan oli vähän liikaa minulle siinä vaiheessa. Niin eli koin tosiaan, että oli oikea ratkaisu. Toki taloudellinen tilanne on ollut vähän haastava sitten, että ei ole oikein rahat riittänyt välillä. Tai siis on aina riittänyt ja nyt teen tosiaan sitä siivouskeikkaa myöskin lisäksi, että mä tykkään siivota. Mä teen mökkisiivousta, niin se on ihana, kun jokainen kohde on niinku erilainen. Ja sitten, en mä tiedä, mun lapsuuden haaveammatti oli siivooja, niin tykkään edelleen siivota. Ja jostain syystä vaikka viime viikolla vai tällä viikolla joku päivä kävin töissä, 6 tuntia siivosin hikihatussa siellä, niin sitten mä tuun kotiin ja sitten mä täällä, oi, ihana siivotella vähän lisää. Että mä en ole ollut kovin siisti ihminen, mutta nyt niinkö haluan pitää keittiön. No siis eihän se pysy lapsiperheessä siistinä, mutta siivoan kotonakin enemmän, vaikka siivoan töissäkin tai niinku töissä. En ole siis palkkasuhteessa, vaan laskuton, mutta kuitenkin. Niin. Meidän suihkunhan on muun muassa kiiltää nykyään. Se on töissä paras hetki, kun saa kiillottaa suihku. Jos se ei ole pinttynyt semmoiseksi sameaksi, niin sittenhän se ei oikein kiillotu. Joo, no niin. Kiinnostaisi kuulla sun yrityksestä. No, mä nyt kerron pikaisesti, siis jos sitä kysyttiin, niin yritykseni nimi on Luoniva. Ja päätuote on poronsarvesta valmistetut korut. Muun muassa tämä. Ja täällä on nyt mukana sitten ruusukvartsi, helmi. Niin tällaisia teen. Ja sitten on sormuksia. On ihan täyssarvisia sormuksia. Sitten on semmoisia säädettäviä. Sitten on korvakoruja, kaulakoruja, rannekoruja. Kaikenlaisia. Ja www.luoniva.fi, niin sieltä voit sitten käydä katsomassa, jos kiinnostaa enemmän. Toki aina välillä mietin, että onko se mitä haluan loppuelämäni tehdä. Esimerkiksi nyt tällä hetkellä meidän työtila on vähän sillä, että esimerkiksi nyt mä en voi tehdä siellä töitä, koska on niin kova pakkanen
Ja siellä ei ole niin hyvät eristykset tuolla meidän varastossa, että siellä on pakkasen puolella. Ja tiedät, että kun paljailla sormilla käytät metallisia työkaluja, niin mulla ainakin sormet jäätyy. Että mä en voi siis käydä kuin ihan hetkiä tekemässä tuolla hommia. Niin ja onhan se aikamoista pölisevää hommaa, että tuntuu välillä, siis vaikka mulla on hyvä kasvomaski tai semmoinen hengityssuoja oikein, niin välillä tuntuu keuhkoissa ja eläinpöly tai tämmöinen sarvipölyhän ei ole hyväksi keuhkoille ollenkaan, että välillä mietin, että haluanko tehdä sitä ikuisesti. Toki meillä on näitä miksi niitä sanot, tämmöisiä sivubisneksiä sitten, muun muassa joulublogia ja joulukauppaa, mikä on sitten hyvin erilaista, mutta mulla on ollut joulublogi jo nuoresta asti. Toki aina sitten jossain vaiheessa kyllästyin ja lopetin ja olen sitten perustanut uusia. Niin se on myös yksi intohimo, mitä sitten pakkaspäivinä teen joulukauppaa. Se on hyvin pieni vielä, mutta jos haluat käydä katsomassa, niin joulujuttuja.fi on minun joulumaailmani. Että en tiedä nyt. Tällä hetkellä nyt sitten pakkasella sitäkin tässä teen. Se on semmoista satunnaista hommaa se. Joo, no niin, mutta siis poronsarven lisäksi käytetään myös jonkin verran puuta ja puusta tehdään sitten muun muassa noita puulastoja ja voiveitsiä ja kuksia, se pikkukuksia on nyt tehty ja tämmöisiä luonnonmateriaalista tehtyjä tuotteita. Ja mies tosiaan auttaa siksi minulle ja miehelle se tatuointi, koska mies auttaa. Hän tekee joitain tuotteita joskus ja käy siis vielä palkkatöissä. Mutta joo, koen, että oli oikea ratkaisu jäädä yrittäjäksi. Ihanaa on päättää itse omista asioistaan. Ja toki tämä ASMR on sen lisäksi, että tykkään tätä tehdä, niin saan tästä muutaman kympin kuussa myöskin. Tällä sitten kustannetaan lapsen ratsastus. Ei sitten yhtään kalliimpaa harrastusta tytärkään keksinyt kuin ratsastus, mutta hän on kokeillut joka vuosi jotain uutta harrastusta. Ja tämä on ainut, missä ei ole kertaakaan sanonut, että ei haluaisi lähteä, niin kyllä haluan tyttärelleni sen ilon suoda, että pääsee ratsastamaan. Okei, sitten. Onko vielä jotain lisätavoitteita yrityksen suhteen sen lisäksi, että on jo päätoiminen yrittäjä, niin että mä saisin mun yritystoiminnasta kannattavaa. Se olisi varmaan nyt seuraava tavoite. Että nyt ollaan vähän siinä veitsen terällä ja tosiaan teen niitä ekstra töitä. Toki mulla on ryöpsähtänyt tämä, eli on aika monta asiaa mitä teen, mutta se sopii niin kuin mun aivoille, jotka haluaa vaihtelua. Niin mun mielestä mä siis tykkään tästä nykyisestä, että on sarvityöt, ja sen verkkokauppa ja on silläkin myös YouTube-kanava, mutta sitten on myös se joulujuttu, niin siis siinähän on liikaa yhdelle ihmiselle, mutta mä just nyt tykkään tästä jutusta, enkä koe siis, just sanoin, että oli liikaa töissä niin kuin työtehtäviä, niin voin, mutta nyt on paljon siis eri juttuja yritystoiminnassa, niin sitten sitä yhtä asiaa ei niin ehkä saa kehitettyä kuin pitäisi. Mutta siis joo, tää on nyt tämmöistä tällä hetkellä.
älkää tuomitko, älkää. Tämä on minun elämäni. Mä teen nyt tällä hetkellä näin, katsotaan sitten. Ehkä jossain vaiheessa joku jää pois tai otan jonkun kaverin johonkin. Okkeli doukkeli. Ja onko jotain muita tavoitteita yritystoiminnan niin kuin ulkopuolella, kun on kysyjä saanut käsityksen, että tykkään kehittää itseäni, niin eilen katsoin dokumentin ensimmäisen osan Netflixistä. Se oli joku Siniset, mikä sen nimi oli? Mutta siinä oli siis semmoinen tutkija, joka tutki paikkoja maailmassa, jossa on ihmisiä, jotka elävät pitkään. Niin siinä oli nyt siinä eka jaksossa, minkä katsoin, niin tämmöinen japanilainen nainen, 101-vuotias taisi olla. Ja häneltä kysyttiin, että mikä on hänen mielestään tai hänen pitkän elämänsä salaisuus. Niin hän sanoi, että en ikinä suutu kenellekään. Ja sitten oliko siinä, että hän nauraa paljon tai että on iloinen ja näin. Niin tuohon kun saisi, ettei ikinä suutu kellekään. Kun voi että ne lapset saa joskus olla saatan suuttua heille joskus. Kyllä. Joskus myös liian joskus nämä suuttumiset olisi hyvin helposti kierrettävistä, että en suuttuisi, jos itselläkin on vaikka huono päivä. Mutta joskus tuntuu, että niin, siinäpä olisi minulle elämän tavoite. Älä suutu ikinä kenellekään. Joskus suutun tuolla liikenteessä, siis muilla autoilijoilla. Sitten yritän vaatella. No niin, hänellä nyt on. Hän on, jos on hidas autoilija eessä, niin sitten mä ajattelin, että no niin, hän on varmaan ehkä joku vanhempi ihminen, että on tosi hyvä, että ajaa hitaasti, että ehtii havainnoida kaiken. Tai jos ajaa joku, mä ajan vaikka kuin 80 alueelle ja joku ajaa ohi, kun mä ajan 80, niin mulla ärsyttää. Niin tässä on tää oikeudenmukaisuus, minkä olen tunnistanut itsessäni lasteni myötä, että myös minulla on vahva oikeudenmukaisuuden tunneolo tämä. Sitten ajattelin, että no, hänellä on varmaan hyvä syy kaatta, on kiire jonnekin tosi tärkeään juttuun. Mutta jos mä nyt eihän toi nyt sillai suuttumista. No on se suuttumista. Jos mä vaan kerralla alan nauraa, että joo. Iloa elämään. Se on tavoite. Elää pitkään, kun on iloinen. Yes. Okei. Parasta minun kotikaupungissani ja minähän asun Kuusamossa. Eilen kävästiin nopeasti illalla kaupassa ja City Marketti, melko iso kauppa tässä meillä lähimpänä. Niin oliko 15 autoa pihalla? Mä olin, että ihanaa, täällä turistit on lähtenyt kotiin. Siis ymmärrän, että matkailijat on tärkeitä pitäjällemme, mutta ihana, kun sain ihan rauhassa kävellä. Siellä ei ollut paljon ketään muita ihmisiä, niin se on yksi paras asia, että on vähän ihmisiä. Toki on sitten vähemmän palveluitakään, mutta minä en kaipaile hirveästi muuta. Täällä on uimahalli, täällä on elokuvateatteri, täällä on kuntosaleja monta. Täällä on rukaa, jos haluaa laskettelemaan. Minä en laskettele. Hiihtolatuja, minä hiihdän. Teitä, asfalttikin teitä. Tosi paljon, jos haluaa pyöräillä, juosta, lenkkeillä. Luonto on tosi lähellä. Suku on meillä tässä lähellä, niin ne on ihan siis kaikki tarvittava, eikä ruuhkaa. Joskus jos joutui tuosta jouluaikaan joutuin ristauksesta kääntymään tuohon Kemijärven tielle, joutui odottamaan. Niin ei yleensä tarvitse odottaa, ei ole niitä liikenneruuhkia. Mä tykkään.
ja luontopalvelut ja ei liikaa ihmisiä. Siinäpä ne. Ketä perheeseeni kuuluu, niin minun lisäkseni mieheni olemme olleet 16 vuotta, 18 vuotta tänä vuonna yhdessä. Nyt siis niinku 17 vuotta yhdessä. Ja siis ne lapset, 2 lasta. Poika täyttää tänä vuonna helmikuussa 12 ja tytär 10. Ei muita. Tähän lähi ydinperheeseen. Katsotko itse ASMR-videoita? Niin kyllä jonkin verran ja mainitsinkin jo ne suosikkini. Mutta nyt on tosiaan vähentänyt puhelimella oloa. Tänä vuonna erityisesti. Ollaan jo 7. päivässä. Niin katson nykyään vähemmän, mutta kyllä jos ei meinaa uni tulla, niin saatan katsoa sitten ASMR yleensä. Tai sitä, minusta sekin on aika lailla ASMR, se yksi japanilainen yksinäinen nainen, joka tekee ruokaa ja muuta. Mutta en muista hänen nimeään nyt. Sitten täällä oli kysymys, että paras muisto vuodelta 2025. Ja mä yritin miettiä, mulla ei siis tullut sellaista yksittäistä oikein mieleen. Mutta ehkä yksi semmoinen hetki, kun olen Fuerteventuran hiekkarannalla. Aurinko paistaa ja mies ja tytär leikkii siellä rannassa siellä vedessä. On ihana olla vaan. Semmonen muisto tuli mieleen. Yleensäkin asiat, mitä tehdään perheen kanssa, matkailut ja ihan siis tämä perusarkikin. Välillä tuntuu, että milloin me ollaan viimeksi syöty, vaikka mä yritän pitää kiinni, että syödään vähintään 1 ruoka päivässä yhdessä kaikki. Niin joskus tulee semmoinen, niin kuin nyt jouluaikaan tuli semmoinen olo, että milloin me on viimeksi istuttu yhdessä tässä päivässä ja syöty ja kysytty kuulumisia tai saunassa. Että poika on nyt halunnut käydä eri aikaan saunassa tai on yleensä ollut pihalla. Kun ollaan käyty saunassa, niin se on sitten vaan käynyt suihkusta, ei pesulla ollenkaan. Niin nyt sitten oli jotenkin, että nyt ollaan pitkästä aikaa kaikki yhdessä saunassa, niin kiva sitten niin kuin jutella niitä näitä. Mutta sitten mulla on ollut vähän semmonen, että mä en ole ollut, aina pitää niin kuin jotenkin semmoinen olo ollut, että en ole ollut tyytyväinen jostain syystä, vaikka kaikki on niin kuin tosi hyvin. Niin täällä oli kysymys, että mitä toivon vuodelta 2026, niin ihan sellaista tyytyväisyyttä. Siis ei tarvitse sen kummempaa. Mulla on nyt niin kuin hyvä olla, mutta miksi mä olen silti semmoinen tyytymättömyyden tunne, niin en tiedä. Nyt olen päättänyt, että olen tyytyväinen nykyhetkeen ja tähän. Meillä on niin hyvin kuitenkin kaikki. Ja toki mä toivon aina niitä reissuja. Ulkomaille ei ehkä tänä vuonna. Katsotaan. No Ruotsissa voi tietenkin aina piipahtaa ja tämmöistä, mutta kivoja hetkiä ja nyt mä haluaisin, vaikka nyt en ole siis semmoinen ihmisläinen ihminen, niin jotenkin kuitenkin ne hetket, kun on muiden kanssa, vaikka niin vanhemmat ja siskot ja niin jouluna ollaan yhdessä, niin on meillä tosi hauskaa aina ja ihanaa. Niin ehkä semmoisia enemmän. Sitten kysytään lempiruokaa, niin mä tykkään kalasta. Erityisesti itse pyydystetty savuahven. Lämmin savuahven suoraan savustuspöntöstä itse pyydetty. Ai että, voiko parempaa olla? Mutta sitten mä tykkään myös tortilluista. Ja ne on niin muokkailtavissa, että voi olla jauhelihaa tai kanaa tai sielläkin se kala. Ja mä tykkään muun muassa kaalilaatikosta, mitä lapset ei voi sietää. Ja mä kyllä tykkään
kaikista ruoista. Sinihomejuusto ei ole minun ystäväni tai minä en ole hänen ystävä eikä sienet. Mutta muuten kyllä tykkään. Sitten täällä kysytte, että paras tai kaunein suomenkielinen sana ja miksi juuri se. Ja mun piti tätä miettiä etukäteen, mutta mä unohdin. Mä mietin hetken. Okei, mä tykkään semmosista pehmeistä ja pyöreistä linjoista, joten ensimmäinen sana, mikä mulla tuli mieleen, oli pilvenhattara. Et se on jotenkin semmoinen pehmeä. Toki siellä särähtää kuitenkin se R-kirjain, kun ensin mietitään, olisiko se rakkaus, mutta se ei ole kovin niinkö, se on aika terävä rakkaus. Mutta joku tämmönen, mä nyt sanon vaikka sen pilvenhattara, siitä tulee jotenkin pyöreä ja pehmeä ja vaaleanpunainen pilvenhattara olo, semmonen unelmoiva olo. Olisi mä ollut joku muu sana, jos olisin miettinyt vähän pitempään, mutta no. Sitten kysytään, että millaiset videot on minun suosikkeja tehdä, niin kyllä ne taitaa olla nämä tämmöiset ihan perus joko höpöttelyvideot tai sitten jotkut, että tässä teen jotain personal attention juttuja tai jotain siis semmoista, että ei tarvi eri kuvakulmia ottaa tai siirrellä. Niissä menee aina sitten pitempään aikaa ja kun on vaan yksi kamera, niin sitten siirrellä ja joo, nämä on helpoimpia ja mukavampia tällä hetkellä tehdä. Mitä tykkään tehdä vapaa-ajalla, harrastus kautta viihde, niin liikkua tuolla luonnossa. Eilen kävin lumikenkäilemässä. Toissapäivänä kävin lumikenkäilemässä. Eilen kävin villasukkakävelyllä. Se lauhtuikin se pakkanen eilen. Mä nakkelin kaikki pihalle. Peitot ja tyynyt ja matot. Niin ei ollutkaan enää 17 sitten pakkasta. Mulla oli 4 villasukat. Ei palelu, ei yhtään. Sitten mä tykkään näperellä kaikkea. Järjestellä kaappeja. Tietokoneella näpytellä. Mä kirjoitan nyt ASMR-kirjaa. Se on tosi tylsä. Mä oon aloittanut sen ehkä 5 kertaa aina todennut, että on niin tylsää. Mutta eikö se ole silloin niin kuin ASMR, ettei niin kuin tuu semmoista. Ei tarvi ihmisellä jännittää, että mitä tulee tapahtumaan seuraavaksi. Eikö se ole vähän, että se niin kuin rentoutuu siinä. No niin, katsotaan mihin se kehittyy, jos kehittyy ikinä mihinkään. Mutta mä ajattelin, kun mä haluaisin olla äänikirjan lukija, niin mä kirjoitan itse sen kirjan. Tai sitten katsotaan. Mutta siis, joo, semmonen näpertely. Ja nyt mä oon askarrellut niin kuin junk journal, raskataidetta. Vai miksi sitä sanoisi suomeksi semmoista, että kaikkea mitä vaan löytää, niin liimailla johonkin vihkoon. Tykkään siis liikunnasta. Tykkään käydä hiihtämässä ja lenkillä ja pyöräillä kesällä. Nyt mun pyörä on tuolla lumeen alla ja mä mietin, että mennääköhän se siellä huonoksi. Mitäs muuta mä tykkään tehdä? Tämmöstä kotoilua. Mut tykkään mä jonkun verran leipoa ja semmoista näpertelyä. Ja mitä tekisit, jos voittaisit lotossa uskomattoman summan? Niin, mä ostasin sen talon tai rakennuttaisin sen talon sinne järven rannalle. Ja matkustelisin. Ja siis lapsilleni hyvän helpon semmoisen hyvän alun elämälle, että voisin ostaa ajokortit ja autot ja asunnot. Sitten mä mietin, että pitääkö niillä itsellä oppia nyt sitten. Mutta joo, ehkä mä kuitenkin auttaisin lapsiani taloudellisesti. Ostasin pojalle Twin Tip, noi
temppulaskettelusukset, se niitä nyt toivoo, sillä onkin ihan surkeat sukset nyt ja semmoiset pitäisi nyt hänelle jostain saada. Niin ostaisin hänelle nyt temppusukset. Hän on temppuilija. Hän rakastaa temppuilla suksilla tai skeittilaudalla. Mä en ymmärrä, miten joku voi osaa skeitata. Mä en pysy siinä päällä ilman vauhtia. Pyörällä keuli ja tekee kaikki temppuja. Hänelle näitä temppuvälineitä. Ja sitten mä luultavasti lahjoittaisin osan tonne ehkä Mieli ry:lle. Mä oon sinne joskus antanutkin hyvän, niin ihan jotain, sinne voi laittaa vaikka 5 €. Niin mun mielestä tää lasten mielenterveystyö on tosi tärkeä, tai siis ihmisten, suomalaisten mielenterveystyö on tosi tärkeää, että täällä on aika paljon tarvetta sille. Niin minä olen sellainen ihminen, joka en osaa tai siis jotenkin, että ensin tää kotipesä kuntoon, että en lähde tuonne Afrikkaan rahojani antamaan, varsinkaan kun kuuluu, että suuri osa niistä ei päädy sinne perille asti. Mutta siis joka tapauksessa mä haluan ensin tämän kotipesän kuntoon ennen kuin autan muita, niin mun kohde olisi ehkä se Mieli ry tai joku muu tämmönen mielenterveystyön tukijuttu. Niin sinne voisin lahjoittaa osan ja sitten varmaan ostaisinkaan mä sijoitusasuntoja tai jotain, että sitten ei vain mene kaikki rahat, vaan saan myös sitten tulojakin. Semmoista tekisin uskomattomalla lottovoitollani. Tervetuloa vain lottovoittoon. Lempi jouluruoka tai herkku, niin minä tykkään ylikypsästä itse paistetusta kinkusta. Itsehän en paista vaan vanhempani leivin uunissa ja mä tykkään, kun se on semmoinen liian kuiva. Ja sitten tykkään savulohi tai kraavilohi ja herkku, niin ihan joulutorttu. Niin se on, varsinkin kun se on niinku paistettu ja se on jäähytetty ja sitten jossain äiti vie monesti ulos niitä, niin ne on ehkä vähän jopa aavistuksen niin semmoinen. Lempipaikka, missä oot vieraillut, ja tätäkin mä mietin, että mä tykkään matkustella, mutta mulla ei ole semmoista että mikä olisi sykähdyttänyt. Mä oon käynyt tuolla aurinkorannikoilla vähän chippailemassa ja lomailemassa, mutta enemmänkin se seura on ollut siinä se tärkeä juttu, että mä voisin sanoa että Pariisi, mutta mä en ole käynyt siellä. Että mä oon käynyt Tunisiassa ja Kreikassa, kun mä olin 4V, ja sitten mä oon käynyt Bulgariassa ja kaikissa on ollut kivoja rantoja ja ehkä jotain. No nyt käytiin viimeksi, kun oltiin eka kertaa vain perhe. Tämä meidän 4 henkeä, niin tuolla Gran Canarialla käytiin Las Palmasissa. Muistaakseni. Siellä oli joku kirkko, niin se on jäänyt mieleen. Ja pienenä silloin 4-vuotiaana käytiin siellä Kreikassa jossain kirkossa kanssa, niin se on jäänyt mieleen. Siellä oli semmoinen joku tosi iso penkki. Me siellä istuttiin ja sytytettiin jotain mehiläisvahakynttilöitä ja semmoista. Mutta suomalaisiakin kohteitahan tietenkin on, mutta ei ole semmoista oikein. Että nyt mä pitäisi kerro sinä mulle, mikä on sinun lempipaikka, missä olet vieraillut, mutta mikä siitä tekee sen lempipaikan? Enkä mä tykkään siis olla kotonakin. Voiko se olla mun lempipaikka koti? Eikö tämä, että missä olet vieraillut? Vaikea. Miten pääsit korutaiteessa alkuun, mikä innosti kautta motivoi? Niin mähän kuuntelin siihen aikaan tosi paljon tätä Peppiina Merosen Dream Talk-podcastia tuolta Spotifysta. Ja siinä oli jotenkin se vaan sai mut. Kun mulla on aina ollut sellainen fiilis, että mä luon jotain, mutta en tiedä, että mitä, niin
sitten mä vaan lähdin kokeilemaan sitä korujuttua ja sitten kun mieskin innostui siitä, niin sitten yhdessä tehtiin tai niin kuin suunniteltiin alussa niitä juttuja ja jotenkin, en mä tiedä, se on, varsinkin kun mä pääsen luomaan jotain ihan uutta, niin se on mulle niin kuin tosi innostavaa ylipäänsä niin kuin monessa. Se voi olla monenlaista juttua. Ja sitten eilen mä katsoin sen dokkarin sieltä Japanista, missä asuu ne vanhat, tai siis ihmiset elävät hyvin vanhoiksi. Niin siellä oli tää Ikigai, mistä mä oon lukenut joskus kirjankin. Ja sekin oli muuten sieltä samasta saarelta, japanilaiselta saarelta. Okiuan, joku semmoinen. Niin, että löytäisi sen oman ikigain, eli semmoisen niinku työn, mitä haluaa tehdä. Ja mikä innostaa niinku, vaikka vuodesta toiseen. Ja siinäkin, että jos eilen siinä ohjelmassa, jos joku menettää oman ikigain, niin sitten niinku menettää se elämän ilon. Niin, jotta mä löydän sen oman ikigain, mä oon ehkä siis, niin, että onko mä löytänyt välillä, mutta sit se ei ole ollutkaan, tai että mä oon vaihtanut sitä, vai voiko sitä vaihtaa, tai tälleen, niin pitää kokeilla asioita. Että jos aina vaan teet sitä samaa, ehkä haaveilet, että no se voisi olla kiva, mutta en päällä kokeilee, niin sit sä et tiedä, että olisiko se ollut se sun juttu. Ja mä oon todennut, että täällä eletään vaan kerran, niin sitten Suomessa kuitenkin aika helppo lähteä kokeilemaan. Sitten aina voi tehdä vähän jotain hommia, jos ei menestykään, niin kuin vaikka mökkisivusta täällä alueella ainakin se on sesonkin aikaan. Niin. Joo. Onko viimeaikaisia kirjasuosituksia, niin tätä mä oon kuunnellut äänikirjana. Tämmönen, kun kaikkien ei tarvitse pitää sinusta. Ja musta se oli aika hyvä. En muista kirjailijaa. Sekin oli oliko joku japanilainen sekin? En muista. Kaikkien ei tarvitse pitää sinusta oli kirjan nimi. Ja mä kuulun WhatsApp-ryhmään Kirjahylly. Ja siellä se on mun siskon ylläpitämään. Meitä on, olisiko meitä jo 10 ihmistä siellä tai jotain. Niin siellä joku muukin oli lukenut sen ja tykkäsi ja sitten joku toinenkin oli sanonut tosi hyvä, että se on semmoinen, mikä pistää vähän ajattelemaan ja sitä voisi lukea niin kuin useasti. Niin mä nyt sanon sen. Ja hei, sit mä hain samalla kun hain tuon mun käyntikortin, niin tämän Littana-kirjan, minkä luin. Eli tää on Paula Norrena, Littana, kielletyn lapsen tarina, niin jos kiinnostaa tämmöisestä, niin tämmönen aihe, niin tää oli ihan hyvä. Tosi tarina kiellettynä lapsena Kiinassa syntyneestä tytöstä. Niin, Tompi-poilukasta. Ja viimeisenä kysymyksenä on horoskooppimerkkisi. Ja minä olen kalat. Olen syntynyt helmikuun lopussa ja minulla on 2 lasta, jotka ovat myös kaloja. Ja mies on skorpioni. Oi, kiitos. Tässähän menikin. Minä mietin välissä, että pitääköhän minulla näyttää samalla vaikka joululahjat. Mutta ei, tässä meni ihan hyvin aikaa. Toivottavasti viihdyit, toivottavasti rentouduit siellä. Ehkä olet alkamassa nukkumaan tai jotain, niin hyvää yötä siinä tapauksessa. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!